Päivä ja tervetuloa taas tänne softa- ja erikoispajalle. Viime jaksossa tehtiin tuo taivaasta puonnut 17 hepan putki ja nyt kokeilla, että miten se sillä kiekasee. No niin, dynoläppäri on nyt kytketty ja kohta on sitten taas pettymysten hetki. Ja nyt tehdään tällä vanhalla putkella irtos tuo 12,5 heppaa. Mutta siinä oli vielä vähän semmoinen epäselvä tilanne, että sitä olisi pitänyt säätää vielä, kun siinä minusta puuttui jonkun verran yläkierroksia vielä. Ja sitten se pitää semmoista ääntä, että se vähän niin kuin tukehtuisi johonkin, mutta sitten on vähän vaikea sanoa, että mikä siinä on. Mun paras veikkaus on, että se on laihalla sieltä yläkierroksilta. En tiedä korjautusko se pelkästään isommalla suuttimella, kun mä ison siis tää suutinta jo 20 numeroa, mutta se auttoi pelkästään niin keskikierroksi. Se saattaa olla, että se vaatii jotakin muutakin. Mutta nyt tuolla 2 senttiä paksummalla putkella, niin kyllä mä nyt ootan tätä 15. Ja se on siis 14 tähän minun dynnoon. Mutta toisaalta taas sitten, nyt on taas pakko sanoa semmonen realistisen pessimistinen arvio, että se mitä mä oon näitä 10 vuotta viritellyt ja lueskellut netistä ja nähnyt kavereiden virityksiä, niin hyvin usein se on, että kunhan siinä moottorissa on edes jonkinlainen paasari, joka on suunnilleen 3 tai 5 sentin tarkkuilla oikean mittainen, niin kyllä se yleensä antaa jonkun 90% sitä tehosta jo silloin. Ja vaikka se miten tekisi erinäköisen putken, niin se voi olla, että se on lähes samaa. Mutta koskaan ei voi tietää. Sehän tässä onkin hauskaa. Tuleeko nyt yksisarvisen tehot vai pudotaanko kanin tasolle vai hajuako? Mennäänkö nollaan? Siitä otetaan nyt selvää tällä mopovirittäjien suljetulla osastolla. Eli se ei hajonnut. Se on yhden sortin voitto se. Ja nyt siinä taas oli sitä kakoamista, että kun rupesi kiihyttää, niin se silleen mietiskelee, että lähtisikö vai ei. Ja niin mä luulen, että se on laihalla taas. Viimeksi se teki se samaan, kun löytyi se puuttuvat 2 heppaa, niin siinä piti laittaa 20 numeroa isompi suuti. Niin se varmaan haluaa nyt vieläkin isomman. Koska se merkki siitä, että nyt on taas lisää tehua. Katsotaanpa. Mä veikkaan 10,9 eli vähän vähemmän kuin viimeksi. No ei päästy edes siihen, 10,6. Eli teho on laskenut. Olemme menettäneet. Kukapa olisi arvannut. Joo, eli tässä on sinisellä tää vanha putki. Ja nyt näyttää siltä, että keskivääntöä on kyllä mukavasti lisää. Mutta en tiedä, onko tämä mitään keskivääntöä. Siinä tehoalueella se on. Mutta ei saatu niin hyviä huipputehoja. Mutta tämä oli eka veto, tässä oli kylmä moottori. Ja se on aina paras se eka veto. Siihen ei kannata edes verrata. Katsotaan sitten toinen. Ja tässä oli toinen. Eli paljon surkeampi. Tässä on sama kuin tuolla vanhalla putkella tästä alusta ja sitten huipputehoa puuttuu. Voi, sanoi softaaja. No, mä kyllä just sanoin, että se kävi laihalla. Täytyy nyt korjata se asia, mutta ei tämä siltikään luppaa hyvä. Joo, nyt mä irrotin tämän kaasarin taas. Ja nyt periaatteessa pitäisi laittaa isompi suuti, mutta että siinä on jo melko iso. Siinä on nyt 135 ja isoin mikä mulla löytyy on 150. Ja mulla taitaa puuttua sitä välistä 140. Mutta nyt musta tuntuu, että tämä ei välttämättä silti anna tarpeeksi soppaa, vaikka siihen laittaisi isomman suuttimen. Musta tuntuu, että se imu ei vaan taho riittää tuolla suutinputkessa. Ja mä silloin aiemmin tein tämän tulupan tähän ilmakanavaan
Ja tällä pystyy vaikuttamaan siihen suuttimen kokoon. Että jos tähän laittoi isomman reijän, niin sitten se imu heikkenee tuolla suutinputkessa ja se vaatii isomman suuttimen. Niin nyt mä kokeilen vaan pikkusen takua pienemmäksi tuota reikää. Mä pistepuikulla taon tuosta kyleistä, että se vähän suppenee tuo reikä. Voi olla, että on ihan pöliä tuohon, mutta minulla on nyt semmonen näppituntuma, niin tehdään nyt sillä. Nyt se oli vähän parempi. Nyt tuli 10,5. Mulla oli sittenkin 140 suutin, niin laitetaan tämä vielä sinne. Eli sillä rikastamisella se parani huomattavasti. Nyt tää punainen on tuo uusi putki. Nyt se on jopa parempi tässä keskellä, mutta edelleen häviää tällä ylhäällä. Nyt on 10,5 tällä uudella putkella ja 11,5 tällä vanhalla. Mutta käytännössä tää saattaa nyt kiihtyä nopeammin tällä uudella, kun siinä on tässä keskellä enemmän. Tässä pitää katsoa tätä pinta-alaa, että kuinka paljon on tullut tätä aluetta lisää. Tässä on korkeampi, mutta se on paljon kapeammalla alueella. Mutta toisaalta sitten se ei kulje yhtä lujaa tällä uudella putkella, kun siinä on yläkerroksilla vähemmän. Elikkä 30 tuntia työtä hukkaa. Tai voisiko sanoa 2 vuotta työtä hukkaa. No ei, tämä on harrastus. Seuraavaksi voisi koettaa säätää sytytystä. Minähän tätä aikaisemminkin säädellyt vaikka kuinka silloin kun oli se ohjelmoitava CDI. Eikä se tehnyt käytännössä mitään eroa, mutta se on silti mahdollista, että se vaikuttaa. Nyt tässä on jo vähän erilaista se toiminta, kun siinä on paljon enemmän tehua, mitä silloin aiemmin. Niin pitää nyt kokeilla säätää sitä ajoitusta taas. Hyvä. Joo, eli nyt mä löysäsin tämän staattorin täältä. Tuossa on nyt tommonen merkki, että se on vakio-asennossa. Ja mä en nyt tiedä varmoilla, että paljonko se ennakko on vakiona. Mä luulen, että se on jotakin 15-17 tyhjäkäynnillä. Ja sitten se myöhästyy sitten jonkun verran kierroksilla. Eli kovilla kierroksilla tässä saattaa olla ehkä joku 13 ennakkoa. Ja nyt jos laitetaan myöhemmälle, niin käännetään vastapäivää. Silloin se kipinä siirtyy myöhemmäksi sitä kiertoa ja sitten myötäpäivää niin aikaisemmalle. Mutta kumpi tehdään? Siinä vasta kysymys. Mä en ole oikein niillä myöhäisillä ennakoilla ikinä saanut mitään tehoja. Vaikka kovasti ne kurut puhuu, että silloin kun on järkyttävän tehokas moottori, niin silloin pitäisi olla vain joku 10 astetta ennakkoa huippukierroksilla. Mutta ollaan pessimistä ja tämähän on ihan laiska, niin laitetaan lisää ennakkoa. Ja nyt tässä olisi ihan hyvä tietää, että kuinka paljon mä sitä laitan. Mä voin tehdä tämmöisen karkia arvio, että tämä halakasia on 85 milliä. Sitten jos mä kerron sen piillä, niin sitten saadaan tuo kehään pituus. Sitten se jätään 360. Niin 1 aste vastaa 0,75 milliä siinä kehällä. Ja sitten jos mä haluan laittaa 5 astetta aikaisemmalle, niin sitten mun pitää kääntää sitä sen verran, että se on suunnilleen 3,7 milliä. Liikkuu tuosta merkistä. Noin, siinä on 3,7 milliä.
sillä. Nyt tuo dyno on alkanut toimimaan kohtuullisen huonosti. Se melkein joka yrityksellä katkaisee jossakin kohti. Ja välillä se sitten lopettaa kokonaan ja sen kuulee siinä, kun tuo mopo kiekasee, kun se ottaa tuon kuorman pois. En tiedä mikä siinä on, kunhan ei vaan nyt kokonaan lahuaisi. Mutta on tämä kyllä ironista, että se sama homma jatkuu, että mitä mä aiemminkin sanoin, että ei se ennakko vaikuta paljon, että tässä nyt on ehkä vähän enemmän täällä alhaalla, mutta se ero on niin pieni, että se voi ihan hyvin johtua siitä lämpötilan erosta. Ja sitten täällä ylhäällä on taas vähän vähemmän. No yleensä se toimiikin näin, että kun pistät aikaisemmalle, niin alakierrokset paranee ja ylhäältä huononee. Sillä se onkin hyvä se ohjelmoituva CDI, kun sen saa tässä puolivälissä sitten vaihdettua, että se saa täällä ylhäällä sitten sen myöhemmän takaisin. Pitää varmaan laittaa se ohjelmoituva CDI takaisin. Mutta nyt loppuu aika tältä illalta. Enää 2 päivää aikaa vauhtipäiviä. Pitää vielä pari iltaa koittaa säätä. No niin, ja nyt pitäisi koittaa se myöhempi ennakko vielä. Mutta nyt tuli tämmönen ongelma, että kun mä kiristin tuon mutterin, niin se vähän lipsahti ja sitten se on melkein pyöristynyt tuosta noista nurkista. Ja tää on jostain syystä semmonen tää vauhtipyörä, että se vaan 5 milliä ottaa kiinni siitä mutterista. Ja sitten kun mulla on tämmösiä MTX-hylsyjä, Motonetin hylsysarja, ne on tämmösiä 12-kulmaisia, niin ne on huonoja, kun nämä justiinsa pyöristää nämä mutterit, jos ei saa kunnon otetta siitä. Niin tässä on nyt taas suurketuutus lähellä. Toivottavasti tuo saa vielä auki kerran. Mutta nyt mun pitää tehdä sillä, että mä sorvaan tätä hylsyä. Mä sorvaan tuon 5 pois tosta, niin se saa sitten paremman otteen tosta mutterista. Lähti auki. Kyllä tää on melkein paskan. Pitää sorvata tuokin. Eli tässä oli siinä sytkän normiaseen osa. Ja sitten tässä oli 5 astetta myöhäisemmällä, eli tuo äskeinen testi. Eli menee tää paljon täältä ja vaan pikkusen lisää tänne ylös. Ja sitten oli 5 astetta aikaisemmalla, melkein samaa, mutta parempi täältä alusta. Eli kyllä se vakio-asento on aika lailla paras. Joo, eli se toivo meni siinä, että se on se sytytys herättänyt tuon putken toimintaa. Näin ovat asiat. Mutta nyt minulla on taas uusi teoria, miksi tuo putki ei välttämättä ole vielä täysin potentiaalisia. Eli nyt mua ihmetyttää se, että kun vaikka tää on lyhyempi, niin siinä on silti tuo kierrosalue aika lailla samaa. Eli tää tehoalue alkaa ihan samasta kohtaa, vaikka sen pitäisi olla ylempänä, jos on lyhyempi putki. Itse asiassa jopa päinvastoin tää uusi putki näyttää niin alavääntöisemmältä, mitä tää vanha. Tai eihän tässä nyt oikeasti puhuta mistään alaväännöstä, jos tehoalue alkaa 10 000, mutta se näyttäisi, että se on kuitenkin vähän alempana. Ja mä luulen, että se johtuu nyt siitä, että kun tää on niin paljon paksumpi, niin tässä on paljon enemmän pinta-alaa, niin se jäähtyy nopeammin. Ja sitten tää on myös sisältä isompi, niin se ei silläkään kuumene niin paljon. Eli tämä käy siis viiliämpänä kuin tää vanha putki. Niin sitten se aallonnopeus on hitaampi tällä sisällä, niin sitten se toiminta-alue on matalemmilla kierroksilla. Joten nyt mä kokeilen eristää tämän alakukäyrä. Mulla on semmoista eristysnauhaa tuolla. Joo, eli mä sain yhdeltä seuraajalta lahjoituksena varmaan joku 1,5 vuotta sitten tämmöistä eristennauhaa. Tää on niinkö lasikuitu ja sitten tässä päällä on silikoni. On ainakin kisasen näköön. Nyt ei tarvitse laittaa sitä lasivillaa ja foliota niin kuin mulla oli viimeksi. Ei, miten se sais hyviä siihen? Joo, no kaunis ei tullut, mutta
Ehkä tuo jotakin vaikuttaa. Olisi ollut hyvä saada koko putki käärittyä. No niin, ja nyt mä huomasin, että tämä mun kuristusolokki on irronnut. Se oli täällä letkussa. Ja tuo selittää kans, että miksi se käy liian viileänä. Nyt siinä on 20 millin reikä täällä. Mä sorvaan tuohon semmoisen uraan, että se ei pääse mitenkään ohi tästä kiinnitysruuvista. Mutta tätä ei viitti vettää kovin tiukkaan, koska sitten se saattaa jumittua tänne, eikä sitä saa enää ulos. Eli nyt se parani pikkusen, mutta erikoista kyllä, niin ei siirtynyt ylemmäksi tehoalue. On kyllä erittäin mystistä. Mä olisin luullut, että sen olisi pitänyt nyt selvästi siirtyä, jos se oli liian kylmä se putki. Mutta eipä näissä optimistiset veikkaukset ei koskaan toimi. Mutta nyt se on jo täällä parempi mitä tämä vanha putki, ja se on jo aika lähellä tätä parasta. Ja nythän tässä on se sytytys on vieläkin myöhäisellä. Niin nyt jos mä laitan sen takaisin vakioasentoon, niin sitten varmaan saadaan tähän paljon parempi. Joo, eli nyt rupesin miettimään taas näitä kaasarihommia. Nyt mä huomaan siinä semmoisen, että silloin kun se on viilentynyt ja mä testaan ekan kerran, niin silloin se on niin tehokkaampi ja se myös kiertää enemmän. Ja sitten kun kokeilee toisen kerran, niin se siellä tehoalueen loppupäässä rupeaa pitää semmoista vähän niin kuin se pätkis. Se ei varmaan tuossa videossa oikein kuulu, mutta se on niin kuin semmoinen että siellä jotakin kummallista alkaa tapahtua ja sitten se niin kuin menettää tehot siinä. Ja nyt siinä on kaksi vaihtoehtoa. Se on joko menee rikkaalle tai laihalle. Ja se on taas tämän kaasarihomman hienous, että sitä ei voi kuin arvuutella, että kumpi se on. Mulla on muuten aika moni sanonut, että miksi et laita sitä lambda-anturia. Jos olisi se lambda-mittari, niin sillä näkisi ne seokset. Ja se on kyllä ihan totta. Tässä kaksitahtisessa tosi siinä on ainakin kuulopuheiden mukaan sellaista ongelmaa, että se anturi ei välttämättä kestä kauhean kauan. Mutta kyllä mä uskon, että se silti riittävän kauan kestää. Että sitähän ei ole edes pakko pitää koko ajan kiinni. Mutta vastaus on, että laiskuutta niin en ole jaksanut hommata sitä lambdaa. No on siinä vähän sitäkin, että ei näissä kaksitahtia hommissa niin vaikuttaa, että ei edes ruukata käyttää sitä. Mikä on varmaan vähän typerkin perinne. Ehkä sitä kannattaisi alkaa käyttämään. Nyt mä vähän kallistu siihen, että se on laihalla siellä yläkierroksella, kun tässähän oli ensin sitä, että se pätki siinä tehoalueen alussa ja se korjaantui sillä isommalla suuttimella. Eli ainakaan niillä kierroksilla se ei nyt voi olla liian rikkaalla, niin tuskin se on silloin yläkierroksillakaan. Ja sitten kun se tekee sen, että kun se on viilentynyt ja käynyt hetken aikaa tyhjäkäyntiä, niin silloin tänne kertyy bensaa tänne kampikammioon. Mä aina huomaan, että tuolla on sellainen lammikko bensaa tässä imukaulassa, kun mä käytän tuon kaasarin irti. Niin se tekee sitten sen, että sillä ekalla testillä se saa riittävästi bensaa, että se on silloin tehokkaampi. Mutta sitten kun ajaa toisen kerran, niin sitten se on kuivunut tää kammio ja se ei saa enää niin paljon bensaa. Ja nyt tässä PVK:ssa on tämmönen keksintö kuin powerjetti. Eli se on tämä täällä ylhäällä, mihin menee tää letku. Niin tämän tarkoitus on sellainen, että tämän pitäisi syöttää kovilla kierroksilla vähän lisää bensaa sinne. Tämä ei matalilla kierroksilla tee mitään, kun se imu ei ole tarpeeksi kovaa, mutta sitten kun se huutaa kunnolla, niin se jaksaa imiä tuosta bensaa sinne. Ja mä oon kytkenyt tämän irti monta vuotta sitten, koska mä huomasin, ettei se toimi. Tämä ei tietenkään toimi mitenkään älyttömän hyvin, koska tämä on Kiinan kaasari. Ne on vaan tehennetty, että se näyttää, että siinä on powerjetti ja se toimii jollakin tavalla, mutta käytännössä se rupeaa imemään tästä bensaa aika aikaisin. Eli se rupeaa jo niin keskikierroksilla rikastaa ja mä huomasin, että se menee ihan liian rikkaalle. Tosin mulla oli silloin 70 pytty. Se teki varmaan kovemman imuun tonne. Mutta sitä ei vaan millään saanut säätöihin, kun tää oli kiinni, niin sitten heti kun tämä otti irti, niin se sai paljon paremmin säätöihin. Mutta nyt mulla tuli semmoinen ajatus, että nyt voisi olla se tilanne, että tämä saattaisi jopa toimia. Eli hyvällä tuurilla se saattaisi antaa pelkästään sinne yläkierroksille vähän lisää bensaa. Mutta luultavasti saattaa myös olla, että siinä on se sama juttu, että se antaa sitten liikaa. Ja mä kytkin tuon letkun äsken kiinni ja meinasin koittaa, mutta sitten just sillä hetkellä loppuu bensa. Ja
kävin tässä hakemassa tonkallisen uutta bensaa. Ja nyt on sitten semmonen muuttuja, että mulla oli vuoden vanhat bensat tuossa äsken. Eli ne oli viime vuoden vauhtipäiväbensojen jämät. Mä oon tasan vuosi sitten tähän sekoittanut 2% ja merkinnyt tuo. Niin tässä olisi nyt aivan tuli uutta V-poweria, niin kokeillaan nyt sekin, että vaikuttaako vuoden vanhat bensat. Ei varmasti vaikuta mitään. Ja sitten ostin taas tätä motuulin karttiöljyä. Tämä on melkein kalleinta mitä kaupasta saa. Voisi sanoa, että hyväksi todettua. Ainoastaan 2 kertaa leikannut kiinni tällä. Mutta se ei ollut tämä öljyvika. Tehdään semmonen reiluhko 4% seos. Joo, eli nyt on tankattu. Niin kokeillaan vielä ilman powerjettiä, että nähdään, että mitä tuo bensa tekee. No niin joo, ja nyt mä säätin myös sen sytytyksen takaisin siihen vakio-asentoon. Mä testasin sen tässä välissä, niin mulla pitäisi olla hyvä vertailukäyrä. Tuossa oli niin innoissa, että mä olin unohtanut irrottaa sen powerjetin, vaikka sanoi siinä, että kokeillaan ilman sitä. Elikkä se powerjetti ei toimi siis edelleenkään. Elikkäs. Tossa on uudella bensalla 10.8. Ja mä aluksi unohdin ottaa sen powerjetin pois, mutta sehän ei toiminut, se vaan sammui siinä. Elikkä se teki justiinsa sen, että se syötti ihan liikaa bensaa. Niin siinä ei ollut kyllä, se oli huonompi. Mutta sitten, luulisitteko, että vuoden vanhat bensat haittaa jotakin? Monestihan joku ruohonleikkuri ei lähde käyntiin, jos on monta kuukautta vanhat bensat. No, viritetyssä mopossa se ei haittaa mitään. Se on niin lähelle samaa, että vaikea etes usko. Kierrosalueessa on jotakin eroja. Ja nyt sitten verrattuna tähän vanhaan putkeen, niin nyt on jo aika paljon parempi täällä, mutta silti häviää tällä yläkierroksella. Nyt on varmaan sille, että tätä putkea kannattaa käyttää kiihitykseen ja sitten siihen huippunopeusajoon tuota vanhaa putkia. Tämä on kyllä vähän kummastuttaa tämä, koska se on edelleen alkaa tästä samasta kohti. Minusta sen pitäisi pystyä tuolla uudella putkella kiertää enemmän. Ei tässä oikein ole minusta järkiä. Siinä on edelleen joku, joka estää sitä ottamasta täysiä kierroksia. Mä joskus saa sen kiertämään vapaalla se melkein 18 000, mutta se ei enää tee sitäkään. No niin, ja nyt kokeillaan vielä semmoista, että jos tämä putki ei ole vieläkään tarpeeksi kuuma, niin nyt mä teen pienemmän kuristusholki. Tää on 14,5 milliä, eli 2 milliä pienempi mitä tuo. Katsotaan, jos se on siitä kiinni, että pitää olla peräröörissä vähän enemmän painetta, niin jos ne sitten tulisi ne hevoset. Katsotaanpa lähteekö se vanha nyt irti. Lähti. Eli sillä 14,5 millin kurilla, niin nyt se sai lisää tänne ylös. Se kuulosti minun mielestä paremmalta, mutta totta kai se sitten menetti täältä alhaalta jonkun verran. Oikeastaan aika paljonkin. Nyt on 11,3 tuossa. En tiedä pitäisikö kokeilla jotakin 15 millistä. Mutta se on jännä, että aina kun se on viiliä, niin sillä se vettää tosi hyvin yhden kerran. Tämä olisi jo hyvä, jos tämä saisi pysymään. Se on kyllä normaalia, että se eka veto on aina paras, mutta en tiedä pitäisikö sen kuitenkaan näin paljon olla, kun se niin selvästi heikkenee ja se on heti toisella sitten heikentynyt. Mutta saa sitten yksi toinen veto sillä 14 millin kurilla. Tässä se ei olekaan menettänyt täältä alhaalta ja tuohon tuli joku katkos ja sitten ylhäältä on pikkusen parempi.
Nyt se on jo aika lähellä tuota vanhaa putkia. Vielä jos saisi pikkusen kurottua tuonne, niin sitten tämä putki olisi jo parempi. Mutta toisaalta musta vähän tuntuu, että se vanhakin saattaisi nousta tästä, koska mulla oli siinä aluksi vielä epäilys, että se kävi vieläkin laihalla sillä vanhalla putkella. Tässä oli 135 suutia ja tällä uudella putkella on nyt 140. Se olisi kyllä mukava koittaa kaikkia, mutta ei tähän millään ehti. Anna yhteen kokeiluun tahtoo mennä vähintään vartti, kun siinä säätää kaikenlaista pientä ja sitten kokeilee. Eli tässä oli se uusi ja vanha putki ilman mitään säätöjä tuolle uudelle putkelle. Ja sitten mä hakkasin sitä kaasarin ilmareikää ja laitoin 5 numeroa isomman suuttimeen. Ja sitten laitoin sen kuriin takaisin kiinni sinne ja käärin sen alakukäärän, niin sillä parani huomattavasti. Tässä on nyt tämmönen vähän harvinaisempi esimerkki, että säätely auttaa huomattavasti. Yleensä se ei ole auttanut paljon mitään. Ja tässä oli se ero niillä kuristusholokkeilla. Aika hassua, kun luulisi, että tuo 14 millinen on jo ihan liian ahas. Että aivan varmasti kuristaa. Ja kokonaisuutena täytyy sanoa, että olipahan melkoinen pettymys tämäkin putki. Sitä aika moni arveli, että nyt kiekasee ja sitä mä itekin luulin, kun se on niin paljon äkäisemmän näköinen. Mutta ei tässä voi kun taas todeta, että tämmöisiä nämä vehkeet on. Mutta kyllä siinä on nyt löylyä kiihytykseen aika paljon paremmin. Ja mä pidän tämän putken kiinni vauhtipäivillä. Seuraavassa videossa mun pitäisi vielä näyttää, että miten mä kevensin tota mopua vaikka kuinka monta kiloa. Ja sitten olisi vauhtipäivän video. En vielä tiedä mahtuisiko ne mitenkään samaan video. Toivottavasti jaksatte odottaa. Kiitoksia taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.